Siis Noxi on aivan erinomainen työkalu tuohon tällaiseen B2B-myyntiin, että pystytään niin kuin hallitsemaan sitä myyntiprosessia paljon paremmin. Mä oon Mika Virkki ja tosiaan edustan Ground Oy:tä, tätä meidän ohjelmistotoimintoa, missä sitten edustetaan tätä Ground Manager-ohjelmistoa. Ja siinä me ollaan taas sitten Pohjoismaiden suurin myös tällainen PropTech-toimija. Joo, itse erityisesti kun tätä myyntiä edustan, niin kyllähän se niin kuin iso gäppi on siinä, että kun tehdään perinteisellä mallilla myyntiä, niin yleensähän siinä tehdään sitten PDF-muotoon vaikka joku tarjous. Ja sit sä et oikeastaan niin kuin näe sitä, että mitä se asiakas oikeastaan tekee silleen. Että okei, katsooko se vaan kerran, välittääkö se kollegoille sitä tai muuta, että siinä niin kuin puuttuu aika iso osa siitä myyntiprosessin näkyvyydestä, että missähän me mennään tämän asian kanssa. Joo, me haluttiin niin kuin selvästi vähän viedä meidän myyntiprosessiin nykyaikaisemmalle tasolle, ja Noxissa vaikutti olevan niin kuin just sellaisia ominaisuuksia, mistä voisi olla hyötyä siihen itse myyntiprosessin eteenpäin viemiseen. Ja ollaan huomattu, että tämmöinen niin kuin myyntihuonetapa on niin kuin alkanut yleistyä maailmalla muuten. No me ollaan nyt jo viety Nox ihan meidän myyntiprosessiin, että se on osa meidän myyntiprosessia. Nykypäivänä Noxia me käytetään niin, että jo ennen kuin meillä on tulossa se asiakaspalaveri, eli meillä on jo buukattuna sitten tulevaisuudessa palavereita tai ollaan itse järjestetty joku palaveri, niin me perustetaan jo huone asiakkaalle sitä ennen. Siinä me saadaan jo näkyvyyttä siitä, että lähteekö asiakas itse jo tutustumaan materiaaleihin ja tietoon meistä. Ja sitten kun se itse palaveri on lähestymässä, niin siinä palaverin hetkellä laitetaan päälle tämä note taker, joka sitten kuuntelee sen palaverin ja ensinnäkin siitä saadaan jo itse muistiota, kaikki ei ole niin kuin omien korvien välissä aina. Plus sitten siellä on niin kuin hyvä se, niin kuin, paitsi sen muistio, niin transkriptiosta saa sitten tiedon, että mistähän siellä keskusteltiin ja oliko joku juttu, mikä ei välttämättä just muistioon tullut mukaan. Plus mikä on niin kuin kivasti niin kuin, pelillistänyt sitä myyntiä, niin se Noxin Note Takerin se AI-myyntiavustaja, niin se on aina kiva katsoa, että millaiset numerot itse saa ja mikä on se asiakkaan kiinnostuksen taso ollut. Ja toki sitten, niin kuin mikä oli jo ennen Note Takeria, niin se, että me lähetetään tarjoukset sieltä materiaalisivun kautta, niin me nähdään, että minkä verran se asiakas tutustuu siihen tarjoukseen, mitkä asiat, onko se nyt ollut se hinnoittelusivu vai vaikka sisältösivu siinä, mihin hän kiinnittää huomiota, sekä että onko hän itse vaikka niin kuin lisännyt jotain kollegoita sinne mukaan, niin se tuo jo aika paljon niin kuin lisää näkyvyyttä sit siihen myyntiprosessiin versus just se, että olisit vaikka lähettänyt vaan PDF:ään sinne. No kyllä se heti silloin alussa niin huomattiin Noxista se, että näkee sen, että kun asiakas tulee sisään, saa niitä sähköposti-ilmoituksia, että no nyt se on mennyt katsomaan sitä tarjousta ja että okei, hei nyt siinä on tullut joku kommentti tai tämän tyyppistä. Et varmaan ihan silloin alkuaikoina, kun Noxia alettiin käyttää, niin oli semmoinen vähän niin kuin ensinnäkin pidempi niin kuin myyntikeissi, että siinä meni aikaa ja me käytiin aika paljon silloin myös keskustelua asiakkaan kanssa siellä Noxin kommenteissa ja siellä niin kuin viestiosuudessa. Niin kyllä siinä huomasi, että nyt on niin kuin asioita täällä ylhäällä. Ja kun se sitten meni itse tilaukseen, niin pystyttiin lähteä myös niin kuin sitä siirtoa taas tekemään myynnille niin helpommin. Tai myynniltä tuonne asiakashallintaan paljon helpommin. No se Noxin Note Taker, se on niin kuin ollut ihan älyttömän kova mun mielestä. Paitsi että toki niin kuin suurin osa niin kuin omistakin palavereista on suomeksi, mutta mä itse niin kuin käyn myös Baltiassa jonkun verran palavereita ja mä oon sitten välillä esimerkiksi noita liettualaisiakin palavereita, vaikka ne on käyty englanniksi, niin mä oonkin ottanut sitten se yhteenvedon sieltä liettuaksi ja lähettänyt meidän yhteistyökumppaneille ja että hei, oliko niin kuin tää hyvä ja mennäänkö näillä eteenpäin. Ja sitten samalla toisaalta meidän niin kuin Ruotsin porukka niin käyttää yhtä lailla sitä, että se, että paitsi että se toimii niin kuin suomeksi hyvin, niin että se toimii myös muilla kielillä, niin se on ollut niin kuin ihan huima juttu. Kyllä se ilman muuta on
toi Noxi nostanut sitä niin kuin myyntityön tehokkuutta, että onko se 20% nyt se oikea luku, ehkä sen verran. Että mä oon nähnyt sen niin kuin läpinäkyvyyden ja tiedon hallittavuuden ehkä niin kuin jopa isompana arvona siinä. Et kuitenkin niin kuin myynnissäkin se, että joskus se ei on niin kuin jopa paras vastaus, ettei se veny sitten taas se asia. Et jos asiakas niin kuin osaa edes sen sanoa sitten sen Noxin kautta tehokkaammin, niin sekin on helpompaa, että sä voit siirtyä sitten seuraavaan keissiin ja se ei vie sun työaikaa enää siinäkään vaiheessa. Ja totta kai just se, että se tehokkuus tulee, että sä näet paljon paremmin sitä asiakkaan aktiivisuutta. Mä uskon, että jokainen tällainen B2B-myyntiä tekevä organisaatio hyötyy tällaisesta tiedosta, mitä siitä saa irti ja siitä tehokkuudesta, mitä se tuo tällaiseen niin kuin yritysmyyntityyppiseen toimintaan. Et jos haluaa tosissaan niin kuin nostaa sitä omaa toiminnan tasoonsa, niin niistä PDF-sähköpostitarjouksista vähän niin kuin nykyaikaisemmalle tasolle, niin kyllä se niin kuin tyyliin Nox pitää olla, että voi edetä sitten eteenpäin.